Soikeri, liian paljon maisijyriä ja liian lähellä nuo totiota. Rauhoitu, kakakorva. Poppareitahan Tikru tekee parhaiten. Jee, kiitos Satu. Kauniit unia. Otin sainpas. Kiitos. Hei, olen valmis panemaan suuhuni jotain. Se puhuu kuin puu. Tietysti se puhuu kuin puh. Olethan sitä mitä syöt. Kiitos. Uskomattomin mitä silmäni ovat ikuistaneet. Oh. Oi voi. Puh, saiko se sinutkin? Jos se on jotain, mikä hyppää yöllä vatsallesi. Jos se on jotain. Kuka se olet? Sinulla. Kysyn Nalle Puhilta, kuinka saiseksi ihan... Kutsuisin lääkärin. Tahtoisi valittaa. Ei niin, että tahtoisi valittaa. Tietenkin, mutta olen täällä vain pyytämässä seksiä. Oi